Niin, no tässä taas tulee näköjään monta videoa. Kahdeltatoista, pain kelloa. Jotain kohta 11 varmaan. Tunnin päästä tulee iso... Ei se varmaan niin paljon. No, joskus kuitenkin. Tulee kovemmat paukut mitä voi olla. Tää kovempi paukku kuin ydinpommikin saadaan. Tulkaa kattoo Vikki. Hei Toukki. Tämmötteitä paukkoja varmaan ne näkyy jo sinne. Kattokaas tällainen kaksi isoa roomalaista. Multakin tulee, 3 tulee roomalaista. Iso kiinari. Yksi matto tulee Ihan kohta. paskoja. Sitten kun mä 3 räjähti mun käteen. pääsen tuohon pihaan vähän. Se vie Väsäilee. tankki. Sitten 3 pakettia ekomunogranaatteja. Saadaan zoomilla. No, 3 pakettia ekomunogranaatteja. ei varmaan ne. Elkki vie 150. Sitten tässä näin. Tehotaan, mikä toi on? Iso Thunder. Niin, 5 pakettia vielä jäljellä, eli No, mulla on 15. Ja plus Sitten- mun 1. Sitten vielä tämmönen 300 joku... Sitten kun mun iskä lähettää, Tähtitykki, tämmönen näin. No. Niin tällainen lähtee. Tällainen, mikä vitun tähtitykki. Ja sitten tämmönen vitun jokerikanuuna vittu lähtee ilman. Se lähtee yksi pahta. 12. Vittu te joudutte odottaa noin. Paljon kelloa. Hei, uppaa sinne YouTubeen puhelimella. Niin mä uppaankin, en mä millään koneen. Siellä vaan Tää sun, mikä tää molemmat on. kierpä. Voisiko tää kerrasta tänne? Tuossa nyt tää sitkään paskaa. Ettanian huulessa pussia. Sä pistitkö mua yksi käsi ja mä pistän suojaan tämmöstä paskaa. Mielestäni se tuuli tulee täältä. Jokainen muu... Vittu. Ja suojaa niinku tuolta. Panistiko häntä? On sopatu. Ei. Katsokaa.